Vedet virtailee. Vähän on sulanut. Mutta ei tiedä mikä kauhean kovaa tää sulaminen oli. Täällä lunta vielä. Lunta on vaikka kuinka paljon pellolla. Tosta sen näkee. Kylmä tommonen koillistuuli puhaltelee. Että ei sulamista niin hirveästi. Hirveästi kyllä tapahdu. Tässä tien pohjalla on sohjo. Pikkuhiljaa muuttuu vedeksi tästä. Tästä ei kohta pääsekään taas menemään. Pääseeköhän nyt menee niin, ettei kastu lenkkarit. Jos tästä yrittäisi keskeltä mennä. Hiina ja hiina. Tähän tulee yleensä aina keväällä iso lammikko. Tästä ei saattaa olla, ettei tästä kohta parin päivään pääsee. Joo, kevät on vähän myöhässä. Aika paljon. Sieltä tulee hiihtäjä vielä. Näyttää ihan keväiseltä tää tie. Tältähän ne keväällä näyttää aina. Ladutkin on vielä hyvässä kunnossa. Yöllä kun on pakkasta se jäädyttää, niin mikäs nehän on ihan... Nehän on ihan luistavan näköiset. Joo, jatketaan matkaa tonne